Oppitunti 1. Selkeä viestintä. Olen samaa mieltä, olkaamme selkeitä ja sisällytämme tarkempiin päivämääriin selvyyden lisäämiseksi. Ehdottomasti. Se auttaa kaikkia tietämään, mitä odottaa. Kyllä. Selkeät aikajanat voivat estää väärinkäsitykset. Täsmälleen. Se helpottaa myös edistymisen seuraamista. Pitäisikö meidän asettaa määräajat projektin jokaiselle vaiheelle? Se on fiksu liike. Se pitää meidät vastuullisina ja keskittyneinä. Laaditaan yhdessä aikajana ja esitellään se ensi viikolla. Kuulostaa hyvältä. Varmistan, että sisällytän kaikki tarvittavat tiedot. Olen varma, että tämä parantaa työnkulkuamme merkittävästi. Oppitunti 2. Johtamisfilosofia. On tärkeää puhua ihmisille ennen kuin he puhuvat sinulle. Olen täysin samaa mieltä. Se luo positiivisen sävyn kommunikaatiolle. Walton uskoi myös, että tavarantoimittajien hyvät tarjoukset tulisi välittää asiakkaille. Se on hieno filosofia. Se rakentaa luottamusta ja uskollisuutta. Täysin. Liiketoiminnan läpinäkyvyys on välttämätöntä. Se luo win-win-tilanteen molemmille osapuolille. Miten voimme mielestäsi toteuttaa tämän työssämme? Voisimme aloittaa varmistamalla, että kaikki tuntevat itsensä kuuluiksi kokouksissa. Hieno idea. Avoimen vuoropuhelun edistäminen edistää parempaa tiimiympäristöä. Oppitunti 3. Toiveajattelua. En haluaisi hukata niitä toiveita, jos minulla olisi ne. Tiedän, mitä tarkoitat. Toiveet ovat arvokkaita ja niitä tulee käyttää viisaasti. Täsmälleen. En usko, että haluaisin miljoonia dollareita vain sen vuoksi. Sama täällä. Kyse on enemmän elämästä ja kokemuksista nauttimisesta. Kyllä. Jos minulla olisi toive, toivoisin todennäköisesti hyvää terveyttä ja onnea. Se on ihana toive. Ne ovat elämän todellisia aarteita. Olen samaa mieltä. Aineelliset asiat eivät tuota pysyvää iloa. Keskitytään sen sijaan merkityksellisten muistojen luomiseen. Se kuulostaa täydelliseltä. Kokemukset todella rikastavat elämäämme. Oppitunti 4. Keittiöinnovaatiot. Kuvittele, jos illallinen tai jäätelökone voisi vain ponnahtaa ulos koneesta. Se olisi hämmästyttävää. Mukavuutta parhaimmillaan. Eikö? Ja se säästäisi paljon aikaa keittiössä. Täysin. Lisäksi olisi hauskaa saada robottiapulainen. Voisin ehdottomasti käyttää robottia kodin siivoamiseen. Minä myös. Siivous voi olla sellainen työ. Kumpa tekniikka voisi hoitaa nuo arkipäiväiset tehtävät? Täsmälleen. Sen sijaan voisimme viettää enemmän aikaa elämästä nauttimiseen. Unelmoidaan isosti ja toivotaan, että tulevaisuuden innovaatiot toteuttavat sen. Oppitunti 5. Johtamisen joustavuus. Yhteenvetona voidaan todeta, että joustava lähestymistapa johtamiseen on välttämätöntä. Olen täysin samaa mieltä. Sopeutuminen muuttuviin olosuhteisiin on tärkeää. Kyllä. Sen avulla johtajat voivat vastata tehokkaasti haasteisiin.
Täsmälleen. Jäykkä lähestymistapa voi johtaa mahdollisuuksien menettämiseen. Miten voimme mielestäsi kasvattaa joustavuutta tiimissämme? Voisimme kannustaa avoimiin keskusteluihin ja aivoriihiin. Se on hieno idea. Se edistää luovuutta ja innovaatioita. Kyllä. Lisäksi se antaa kaikille mahdollisuuden esittää ideoitaan. Olen innoissani voidessani toteuttaa nämä strategiat dynaamisemmalle tiimille. Oppitunti 6. Uusien kollegoiden tapaaminen. Se on hienoa kuulla. Oletko tavannut kaikkia uudessa työpaikassa? En vielä, mutta olen tavannut jo muutaman työtoverin, ja he vaikuttavat ystävällisiltä. Se on hyvä alku. Suhteiden rakentaminen on tärkeää uudessa ympäristössä. Kyllä. Nautin ihmisten tuntemisesta ja heidän rooleistaan oppimisesta. Täysin. Se auttaa luomaan kannustavan työilmapiirin. En malta odottaa, että pääsen tapaamaan kaikkia muita ja tuntemaan oloni paremmaksi. Halutessasi voimme järjestää pienen lounaan joukkueen tapaamiseen. Kuulostaa ihanalta idealta. Se olisi loistava tapa yhdistää. Suunnitellaan se ensi viikolle. Luulen, että kaikki nauttivat siitä. Oppitunti 7. Liiketoimintaprosessit. Tuotteen tai palvelun luomiseen ja myyntiin liittyvät toiminnot ovat kiehtovia. Täysin. Se vaatii paljon suunnittelua ja koordinointia. Uskon, että markkinointi, talous ja toiminta ovat menestyksen kannalta ratkaisevia. Olen samaa mieltä. Jokaisella alueella on merkittävä rooli koko prosessissa. Kyllä. Myös tehokas viestintä näiden alueiden välillä on välttämätöntä. Miten voimme varmistaa sujuvan yhteistyön heidän välillään? Säännölliset kokoukset ja päivitykset voisivat pitää kaikki ajan tasalla ja linjassa. Hieno idea. Odotan innolla, kuinka voimme toteuttaa sen. Tehdään suunnitelma viestintämme parantamiseksi. Oppitunti 8. Julkinen liikenne. Hienoa. Kuinka usein bussit kulkevat tällä alueella? Ne kulkevat yleensä 15 minuutin välein ruuhka-aikoina. Se on kätevää. Se tekee liikkumisesta paljon helpompaa. Täysin. Rakastan sitä, että minun ei tarvitse odottaa kauan bussia. Kyllä. Se on täydellinen spontaaneille kaupunkimatkoille. Täsmälleen. Lisäksi se on ympäristöystävällisempi kuin ajaminen kaikkialla. Olen samaa mieltä. Julkinen liikenne voi todella auttaa vähentämään liikenneruuhkia. Tehdään suunnitelma tutustua kaupunkiin bussijärjestelmän avulla. Kuulostaa hauskalta seikkailulta. En malta odottaa. Oppitunti 9. Chicagon maantiede. Chicago on saanut paljon hyötyä maantieteellisestä sijainnistaan, eikö niin? Täysin. Kaupungin keskeinen sijainti on tehnyt siitä kaupan ja matkailun keskuksen. Täsmälleen. Siitä on niin hyvät yhteydet valtateillä ja rautateillä. Kyllä. Näin yritysten on helppo menestyä ja ihmisten on helppo matkustaa. Lisäksi Michigan järven rannalla oleminen lisää sen vetovoimaa satamakaupunkina. Ehdottomasti.
Järvi ei ainoastaan tarjoa kauneutta, vaan tukee myös merenkulkua. On kiehtovaa, kuinka maantiede vaikuttaa kaupungin talouteen ja kulttuuriin. Kyllä. Pidän siitä, kuinka kaupunki on yhdistänyt luonnollisia piirteitään kaupunkielämään. Tutkitaan Chicagoa yhdessä. On niin paljon nähtävää. Oppitunti 10. Seikkailuun valmistautuminen. Älykäs liike. Mitä ostit matkallemme? Saimme vettä, purkkeja ja vähän välipaloja energiaksi. Se kuulostaa täydelliseltä. On tärkeää pysyä nesteytyksessä ja ravinnossa. Täysin. Pakkasin myös ensiaputarvikkeita varmuuden vuoksi. Hienoa ajattelua. Aina on parempi olla valmis kaikkeen. Kyllä. Muistan, kun viimeksi menimme telttailemaan, olimme hieman alivalmistautuneita. Täsmälleen. Tällä kertaa haluan varmistaa, että meillä on kaikki mitä tarvitsemme. Ja se tekee seikkailusta paljon nautinnollisempaa ilman huolta. En malta odottaa. Tästä tulee upea kokemus. Oppitunti 11. Soittimen valinnat. Haluaisitko mieluummin saksofonin vai kenties kielisoittimen, kuten viulu tai sello? Luulen, että kalistuisin enemmän viuluun, sillä on niin kaunis ääni. Se on loistava valinta. Viulu voi välittää musiikissa paljon tunteita. Täysin. Mutta arvostan myös sellon rikkautta. Kyllä. Jokaisella instrumentilla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä ja luonne. Oletko koskaan soittanut mitään näistä instrumenteista aiemmin? Kokeilin kerran kitaraa, mutta olen aina ollut utelias saksofoniin. Se olisi hauskaa. Saksofonilla on niin elävä ääni jazzmusiikissa. Etsitään paikallinen musiikkiluokka ja kokeillaan sitä. Oppitunti 12. Selkeyttä suunnittelussa. Olen samaa mieltä, olkaamme selkeitä ja sisällytämme tarkempiin päivämääriin selvyyden lisäämiseksi. Ehdottomasti. Se auttaa kaikkia pysymään samalla sivulla. Kyllä. Selkeät aikajanat voivat estää väärinkäsitykset. Täsmälleen. Meidän pitäisi myös asettaa muistutuksia tärkeistä määräajoista. Hyvä idea. Näin voimme helposti seurata edistymistämme. Ja sen avulla voimme juhlia pieniä saavutuksia matkan varrella. Kyllä. Kirjataan ylös tavoitteemme ja niitä vastaavat päivämäärät. Kuulostaa mahtavalta. Odotan innolla suunnitelmiemme toteutumista. Minä myös. Tämä jäsennelty lähestymistapa ohjaa meidät menestykseen. Oppitunti 13. Herätyspuhelun pyytäminen. Anteeksi, voinko pyytää herätystä huomiseksi aamuksi? Tietenkin. Mihin aikaan haluaisit soittaa? Minun täytyy herätä kello 7:00, joten soitto tuohon aikaan olisi täydellinen. Selvä. Varmistan, että asetan sen sinulle. Kiitos. Arvostan sitä. En halua nukkua yli. Ei hätää. On tärkeää aloittaa päivä ajoissa. Kyllä. Minulla on kiireinen aikataulu edessä, joten minun on oltava hereillä.
Ymmärrän. Onko sinulla suunnitelmia tälle päivälle? Kyllä, minulla on kokous ja sitten joitakin tapaamisia. Oppitunti 14. Kulttuurierot. Japanilaiset ovat tunnettuja kohteliaisuudestaan ja täsmällisyydestään. Täysin. Nuo kulttuuriset piirteet ovat ihailtavia ja heijastavat heidän arvojaan. Kyllä. On mielenkiintoista nähdä, kuinka eri kulttuurit priorisoivat erilaisia käyttäytymismalleja. Ehdottomasti. Mitä muita eroja olet huomannut? Olen nähnyt, että monissa kulttuureissa on ainutlaatuisia tapoja tervehtiä toisiaan. Se on totta. Se osoittaa, kuinka tavat voivat vaihdella suuresti eri puolilla maailmaa. Kyllä. On kiehtovaa oppia näistä eroista ja omaksua ne. Olen samaa mieltä. Kulttuuristen vivahteiden ymmärtäminen voi parantaa vuorovaikutustamme. Jatketaan näiden aiheiden tutkimista, ne ovat niin rikastuttavia. Oppitunti 15. Turvallisuuden tärkeys. Heillä on ratkaiseva rooli kaikkien turvassa, eikö niin? Täysin. Turvatoimet ovat välttämättömiä missä tahansa yhteisössä. Kyllä. Olipa kyseessä lainvalvontaviranomaiset tai hätäpalvelut, ne ovat tärkeitä. Täsmälleen. On rauhoittavaa tietää, että on olemassa järjestelmiä, jotka suojaavat meitä. Mielestäni tietoisuus ja koulutus turvallisuudesta ovat yhtä tärkeitä. Ehdottomasti. Mitä tietoisempia ihmiset ovat, sitä turvallisemmaksi yhteisöstä tulee. Keskustellaan tavoista, joilla voimme edistää turvallisuustietoisuutta naapurustossamme. Hieno idea. Voisimme järjestää työpajoja tai yhteisötapaamisia. Olen innoissani voidessani ideoida joitain toteuttamiskelpoisia suunnitelmia. Oppitunti 16. Puutarhanhoitointohimo. Hei! Harrastatko myös puutarhanhoitoa? Kyllä, rakastan sitä ehdottomasti. Se on niin terapeuttista ja palkitsevaa. Olen samaa mieltä. Kasvien kasvun katselemisessa on jotain erityistä. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Minkä kasvattamisesta pidät eniten? Rakastan kukkien kasvattamista, ne tuovat niin kauneutta puutarhaani. Se on upeaa. Onko sinulla suosikkikukka? Olen suuri auringonkukkien fani, ne piristävät aina päivääni. Auringonkukat on kauniita. Nautin myös vihannesten kasvattamisesta. Oppitunti 17. Hintojen neuvottelu. Voisimmeko tyytyä tämän tuotteen halvempaan hintaan? Luulen, että voisimme harkita pientä alennusta. Se tekisi siitä edullisempaa kaikille osapuolille. Kyllä. On aina hyvä neuvotella reilusta kaupasta. Täsmälleen. Katsotaan, voimmeko löytää win-win ratkaisun. Olen samaa mieltä. On tärkeää ylläpitää hyviä suhteita, kun keskustellaan hinnoista. Täysin. Pienellä joustavuudella voi päästä pitkälle liiketoiminnassa. Otetaan yhteyttä myyjään ehdotuksellamme ja katsotaan mitä tapahtuu. Hieno idea. Olen optimistinen tämän neuvottelun suhteen. Oppitunti 18. Amerikkalainen unelma.
Amerikkalainen unelma on elossa kaikille hänen lapsilleen ja lupaus vauraamasta tulevaisuudesta. Kyllä. Se on voimakas konsepti, joka inspiroi monia ihmisiä. Täysin. Ajatus mahdollisuudesta ja menestyksestä on erittäin houkutteleva. Se todella on. Mutta miten luulet sen hahmottavan eri yhteisöissä? Uskon, että se vaihtelee. Toisten mielestä se on saavutettavissa, kun taas toisten mielestä se on haastavaa. Se on totta. Tekijät, kuten sosioekonominen asema, voivat olla suuressa roolissa. Kyllä. On tärkeää puuttua näihin eroihin, jotta unelma on kaikkien saatavilla. Olen samaa mieltä. Keskustellaan tavoista, joilla voimme tukea yhteisöämme saavuttamaan unelmansa. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti. Oppitunti 19. Matkasuunnitelmat. Kyllä. Peukut pystyssä aurinkoista taivasta ja selkeää säätä tuleville matkoillemme. Täysin. Hyvä sää tekee matkustamisesta paljon hauskempaa. Eikö? Muistan matkan, jossa satoi koko ajan. Se oli kovaa. Voi ei. Se voi todellakin vaimentaa suunnitelmia. Kyllä. Toivotaan selkeää taivasta tällä kertaa. Ehdottomasti. Mitkä ovat suosituimmat paikat, joissa olet innostunut vierailemaan? Odotan innolla vuorten tutkimista. Näkymät ovat henkeä salpaavat. Se kuulostaa hämmästyttävältä. En malta odottaa, että pääsen ottamaan kuvia maisemista. Minä myös. Suunnitellaan matkareittimme, jotta saat kaiken irti matkastamme. Oppitunti 20. Näkemättömät kustannukset. Tiedätkö, on mielenkiintoista, kuinka monet artistit luovuttavat kappaleitaan ymmärtämättä taloudellisia vaikutuksia. Ehdottomasti monet eivät ymmärrä, että julkaisuoikeudet voivat merkitä paljon rahaa. Täsmälleen. Kuvittele, että vuodat sydämesi musiikkiin ja näet siitä sitten vähän tai ei lainkaan hyötyä. Sen täytyy olla turhauttavaa. He ajattelevat usein vain jakavansa taidettaan. Kyllä, ja monissa tapauksissa he päätyvät luovuttamaan kaikki oikeutensa kustantajille. Se kuulostaa erittäin riskialtiselta. Kuinka he voivat suojata itseään? No, he voisivat neuvotella sopimukset huolellisemmin ennen kuin allekirjoittavat mitään. Se on ratkaisevaa. Heidän tulee myös pyytää oikeudellista neuvontaa, jos he ovat epävarmoja. Ehdottomasti kyse on musiikkiteollisuuden bisnespuolen ymmärtämisestä. Oppitunti 20. Uskon harppaus. Oletko koskaan katsonut lintuja lentävän toisiaan kohti? Kyllä, se on tavallaan pelottavaa katsoa, koska pelkäsin heidän törmäävän. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka he luottavat vaistoihinsa. Se todella on. Heidän on oltava tietoisia ympäristöstään koko ajan. Aivan kuten me elämässä, eikö? Otamme riskejä, vaikka se tuntuu pelottavalta. Totta. Joskus nämä riskit johtavat kauniisiin tuloksiin. Kuten ihmissuhteissa, joskus sinun on hyppäättävä ennen kuin näet, mihin päädyt. Täysin. Kyse on prosessiin uskomisesta. Ja myös toisissaan, mikä tekee siitä entistä palkitsevampaa.
Oppitunti 22. Värikkäitä valintoja. Oletko huomannut, että jotkin materiaalit on tehty kestämään? Kyllä, ne on valmistettu kestävistä materiaaleista. Se tekee suuren eron laadussa. Tuleeko niitä myös eri väreissä? He tekevät. On niin hauskaa valita tyyliisi sopiva väri. Rakastan sitä. Se on kuin ilmaiseisi persoonallisuuttasi valinnoillasi. Täsmälleen. Lisäksi vaihtoehtojen saatavuus tekee ostoksista miellyttävämpää. Oikein. Ja se on loistava tapa piristää tilaa tai asua. Varmasti. Värikäs voi todella muuttaa tunnelmaa. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaisella asialla kuin värillä voi olla niin suuri vaikutus. Oppitunti 23. Ongelmien ratkaiseminen yhdessä. En välitä avustaa tehtävissä, mutta on joitain ongelmia, jotka on ratkaistava. Millaisia ongelmia ajattelet? No, yhteen- ja vähennyslaskuihin liittyvät ongelmat voivat joskus olla hankalia. Voi kyllä, varsinkin mitä tulee budjetointiin. Täsmälleen. Kulujen kirjaaminen voi olla haaste. Ja jos et ymmärrä sitä oikein, se voi johtaa myöhemmin suurempiin ongelmiin. Oikein. Joten mikä on lähestymistapasi näiden ongelmien ratkaisemiseen? Yleensä jaa ne pienempiin osiin, jotta niitä olisi helpompi hallita. Se on fiksu strategia. Se auttaa välttämään ylikuormituksen tunnetta. Oppitunti 24. Sotilaan velvollisuus. Queenas on Riflesiin liittyminen kuulostaa suurelta sitoutumiselta. Kyllä, se oli miliisiyksikkö, ja hän oli pian yksi sotilaista. Sen on täytynyt olla voimakasta, varsinkin kun se lähetettiin tukahduttamaan rautatietä. Se todella oli. Sotilaiden oli tuona aikana tehtävä vaikeita päätöksiä. Voin vain kuvitella heidän kokemaansa painetta. Oikein. Heidän täytyy tasapainottaa velvollisuutensa henkilökohtaisten uskomustensa kanssa. Se on monimutkainen tilanne, eikö olekin? Todella paljon. Historia asettaa ihmiset usein vaikeisiin tilanteisiin. Ja nuo kokemukset muokkaavat sitä, keiksi heistä tulee myöhemmin elämässä. Oppitunti 25. Kulinaariset seikkailut. Olen miettinyt eri keittiöiden tutkimista. Se kuulostaa jännittävältä. Mitä jos kokeilisit kiinalaista ruokaa? Hieno idea. Valittavana on niin monia makuja ja ruokia. Täysin. Lajike on hämmästyttävä, nyytistä makeisiin ja hapanruokiin. Pidän siitä, että jokainen ruokalaji kertoo tarinan kulttuuritaustastaan. Kyllä, ja ruoanlaittotekniikat ovat myös kiehtovia. Se tekee ulkona syömisestä seikkailun sinänsä. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa olla yhteydessä eri kulttuureihin. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen kaiken. Oppitunti 26. Aamun ilot. Pidän mieluummin paahtoleipää hilolla ja kupin kahvia aamulla. Se kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla aamurituaaleja? Käytän yleensä aikani aamiaisen nauttimiseen samalla, kun luen uutisia.
Tämä on hyvä tapa aloittaa päivä. Tykkään ensin venytellä hieman. Venyttely on mahtavaa. Se herättää kehosi ja mielesi. Kyllä, se antaa positiivisen sävyn tulevalle päivälle. Entä suosikki aamiaisesi? Rakastan pannukakkuja, varsinkin tuoreiden hedelmien kanssa. Nam. Kyse on sen löytämisestä, mikä saa sinut tuntemaan olosi energiseksi. Oppitunti 27. Tanssi varovasti. Oletko koskaan ajatellut saada norsu tanssimaan miinakentän läpi? Se kuulostaa absurdilta, mutta silti oudon kiehtovalta. Se olisi melkoinen näky, mutta ehdottomasti riskialtista. Kyllä, se vaatisi huolellista suunnittelua ja strategiaa. Ja paljon luottamusta norsun kykyihin. Oikein. Se on metafora hankalissa tilanteissa navigoimiseen. Täsmälleen. Joskus on otettava harkittuja riskejä. Ja varmista, että kaikki mukana olevat ovat mukana suunnitelmassa. Yhteistyö on avainasemassa, jopa kaikkein epätavallisimmissa skenaarioissa. Oppitunti 28. Usko ja ymmärrys. Oletko koskaan ajatellut protestantismin ja paikallisten hallitsijoiden välistä suhdetta? Kyllä, on kiehtovaa, kuinka jotkut tukivat roomalaiskatolista kirkkoa. Täsmälleen. Se heijastaa voiman ja uskon monimutkaista dynamiikkaa. Ja vaikutus yhteisöihin noina aikoina oli merkittävä. Oikein. Se ei muovannut vain politiikkaa, vaan myös yhteiskunnallisia rakenteita. Lisäksi se loi jännitteitä, jotka vaikuttivat historiaan vuosia. Kyllä, nuo konfliktit johtivat usein muutoksiin hallinnossa ja uskomuksissa. Se on muistutus siitä, kuinka uskonto ja politiikka voivat olla yhteydessä toisiinsa. Todellakin. Tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneisyydestä. Oppitunti 29. Liiketoiminnan etiikka. Mitä tekemistä liiketoiminnalla ja eettisyydellä on keskenään? Se on hieno kysymys. Etiikka on olennaista liiketoiminnan ohjaamisessa. Täsmälleen. Ne auttavat varmistamaan liiketoimien oikeudenmukaisuuden ja eheyden. Ilman etiikkaa yritykset voivat menettää luottamuksensa ja uskottavuutensa. Oikein. Asiakkaat tukevat todennäköisemmin eettisiä yrityksiä. Kyllä, kyse on vahvojen suhteiden rakentamisesta pitkällä aikavälillä. Ja etiikka voi myös edistää innovaatioita ja myönteistä muutosta. Täysin. Loppujen lopuksi hyvä maine on korvaamaton. On kiehtovaa, kuinka kietoutuvat nämä käsitteet nykymaailmassa. Oppitunti 30. Statuksen voima. On mielenkiintoista, kuinka kansanedustajana oleminen avaa niin monia ovia, eikö niin? Täysin. Yhtä pyydetään televisioon vain asemansa vuoksi. Kyllä, se on kuin kunniamerkki, jolla on omat vastuunsa. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka valta voi vaikuttaa yleiseen käsitykseen. Ja se voi myös muokata kerrontaa tärkeiden asioiden ympärille. Ehdottomasti. Tämä näkyvyys voi olla sekä etuoikeus että taakka. Oikein.
Julkisten henkilöiden on tärkeää käyttää alustaansa viisaasti. Kyllä, heillä on voima inspiroida muutokseen tai vahvistaa stereotypioita. Se on herkkä tasapaino, eivätkä kaikki käsittele sitä hyvin. Oppitunti 31. Negatiivisuuden voittaminen. Kuinka voin voittaa negatiivisen ajattelun? Se on yleinen haaste. On tärkeää haastaa negatiiviset ajatukset aktiivisesti. Kyllä, mutta miten voin korvata ne jollain positiivisella? Voit aloittaa tunnistamalla, mikä laukaisee nämä ajatukset. Tuossa on järkeä. Tietoisuus on ensimmäinen askel muutokseen. Täsmälleen. Sitten voit harjoitella korvaamaan ne vakuutuksilla. Pidän siitä ajatuksesta. Positiiviset vahvistukset voivat muuttaa ajattelutapaasi. Kyllä, ja itsesi ympäröiminen tukevilla ihmisillä auttaa myös. Varmasti. Hyvällä tukiverkostolla voi olla suuri merkitys. Oppitunti 32. Onnistunut tapahtuma. Kuulitko Yhdysvalloissa järjestettävistä naisten MM-kisoista? Kyllä. Se oli ehdoton menestys, eikö niin? Todellakin. FIFAn presidentti jopa julisti sen olevan historiallinen. Se on upeaa. Se korostaa todella naisten urheilun kasvua. Täysin. Fanien innostus oli uskomatonta. Kyllä, on hienoa nähdä näin vahva tuki naisurheilijoille. Ja se luo ennakkotapauksen tuleville turnauksille. Täsmälleen. Se on askel eteenpäin tasa-arvon edistämisessä urheilussa. Toivottavasti tämä tahti jatkuu vielä vuosia. Oppitunti 33. Toimimaan. Se on ollut haaste viime aikoina, mutta olen etsimässä tapoja saada se toimimaan. Tuo kuulostaa lupaavalta. Mitä strategioita käytät? Olen priorisoinut tehtäväni ja asettanut realistisia tavoitteita. Se on fiksua. Asioiden hajottaminen voi saada heidät tuntemaan olonsa vähemmän ylivoimaisiksi. Kyllä, ja yritän myös ylläpitää positiivista ajattelutapaa. Se on niin tärkeää. Entä sinä? Keskityn pieniin voittoihin pitääkseni motivaationi korkealla. Se on hieno lähestymistapa. Edistyksen juhliminen auttaa paljon. Täysin. Kyse on siitä, että pysyt sopeutuvaisena ja sitkeänä. Oppitunti 34. Energian lisääminen. Aamuharjoittelu parantaa todella mielialaani ja aineenvaihduntaani. Se on niin totta. Se auttaa minua myös pysymään keskittyneenä päivän aikana. Täsmälleen. Tunnen oloni tuottavammaksi hyvän harjoituksen jälkeen. Kyllä, se antaa positiivisen sävyn tulevalle. Lisäksi se on loistava tapa lievittää stressiä. Ehdottomasti. Huomaan olevani energisempi ja valmiimpi ottamaan vastaan tehtäviä. Ja se on terve tapa aloittaa päivä. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka fyysinen aktiivisuus vaikuttaa mielenterveyteemme. Mielestäni jokaisen pitäisi sisällyttää jokin liikunta rutiineihinsa.
Oppitunti 35. Uran käänne. Kuulitko Ricksonin kiistanalaisesta urasta? Kyllä, se koki käänteen, kun hän taisteli American Athletic Associationia vastaan. Se oli aika rohkea liike. Se nousi varmasti otsikoihin. Täysin. Se herätti tärkeitä kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta urheilussa. Ja se haastoi normit, jotka oli hyväksytty niin kauan. Kyllä, joskus kiistat voivat herättää tarpeellisen muutoksen. Täsmälleen. On tärkeää, että urheilijat puolustavat sitä, mihin uskovat. Ehdottomasti. Heidän toimintansa voivat innostaa muita tekemään samoin. Ihailen niitä, jotka ottavat riskejä periaatteidensa puolesta.